Olitko joskus Suomessa, etkä saanut sanaakaan suustasi? Pelkäsitkö sanoa jotain väärää? Kerron sinulle tarinan, jonka me kaikki olemme kokeneet. Olet vieraassa maassa ja haluat puhua. Mutta ratkaisevalla hetkellä sanat katoavat. Syntyy kiusallisia tilanteita, jotka pelottavat. Tämä tarina näyttää, miksi tuo pelko on turhaa. Usein seisomme itse tiellämme. Se tekee selväksi, ettei tarvitse puhua täydellisesti. Virheet ovat aivan tavallinen osa oppimista. Kun uskaltaa vain aloittaa, moni asia sujuu itsestään. Tarinan aikana selitän yksittäisiä sanoja selkeästi. Näin kuulet lopussa paitsi kauniin tarinan, myös opit uusia sanoja. Tavoitteeni on poistaa pelkosi ja näyttää, että puhuminen on helpompaa kuin luulet. Minun nimeni on Marko. Olen 23-vuotias. Kuukausi sitten muutin Suomeen. Asuin aiemmin pienessä italialaisessa kaupungissa. Unelmani oli aina työskennellä ja elää täällä. Mutta ensimmäiset päivät olivat oudon hiljaisia. Avasin suuni, mutta ääntä ei tullut. Tunsin oloni kivipatsaaksi. Kaikki äänet ympärilläni olivat kovia, minä pysyin vaiti. Ensimmäisenä aamuna menin leipomoon ostamaan leipää. Myyjä hymyili ystävällisesti ja sanoi jotain nopeasti. En ymmärtänyt mitään. Sydämeni hakkasi hurjasti. Halusin kysyä, paljonko leipä maksaa, mutta huuleni pysyivät kiinni. Pitkän tauon jälkeen osoitin vain leipää. Myyjä antoi sen, nyökkäsi ja rahasti. Poistuin liikkeestä häpeästä hiessä. Häpeä on tunne, kun olo on kiusallinen tai nolo. Esimerkiksi jos luulet tehneesi virheen ja toiset nauravat sinulle. Näin alkoi hiljaisuuden kuukauteni. Joka päivä tapahtui jotakin samanlaista. Ihmiset puhuivat minulle, odottivat, ihmettelivät. En vastannut koskaan. Kerran naapuri kysyi reittiä asemalle. Jähmetyin, katsoin maahan ja osoitin jonnekin. Hän kurtisti kulmiaan ja jatkoi vihaisena. Myöhemmin tunsin itseni vielä pienemmäksi. Mietin, miksi ääneni oli kadonnut. Kotona harjoittelin salaa helppoja lauseita. Sanoin kovaa, hyvää huomenta, yksi leipä, kiitos. Hyvä. Ulkona vallitsi silti tyhjä pelko. Tunsin itseni vangiksi omassa ihossani. Päivät kuluivat, mutta mikään ei muuttunut. Kävin supermarketissa eräänä lauantai-iltana. Korini oli täynnä pastaa, tomaatteja ja juustoa. Kassalla myyjä kysyi plussakorttia. Minulla ei ollut, enkä silti puhunut. Hän toisti kysymyksen hieman kovempaa. Taakseni muodostui jono. Tunsin katseet selässäni. Lopulta maksoin hiljaa ja jätin vaihtorahat. Kotona huomasin menetyksen vasta myöhemmin. Silti en palannut. Minulla ei vain ollut voimia uusiin katseisiin. Baarissa oli vielä nolompaa. Istuin yksin ja näin ystävällisen tytön tiskillä. Tiski on pitkä pöytä tai taso. Se löytyy usein baareista, kahviloista ja leipomoista, joissa tilaat ja maksat. Hän hymyili takaisin ja viittoi minut luokseen. Sydämeni hyppäsi, mutta ääneni pysyi kuolleena. Nostin lasin, kuin sanoakseni jotain. Sitten käännyin nolona pois. Hän kohautti olkiaan ja puhui toiselle. Join oluen nopeasti ja lähdin kotiin. Päässäni pyörivät kysymykset ja syytökset. Miksi tämä pelko sulki minut näin vahvasti? Olinhan oppinut sanoja, lukenut kirjoja, katsonut videoita. Silti oikea hetki tuntui erilaiselta. Jokainen toisen odotus teki minut mykäksi. Kaupunki ympärilläni pysyi silti ystävällisenä. Kuuntelin musiikkia metrossa, haistoin kahvin kaduilla. Kaikki kuulosti minulle laululta ilman sanoja. Toivoin kapellimestaria kielelleni. Joka ilta kirjoitin päiväkirjaa italiaksi. Merkitsin jokaisen noloimman hetken tarkasti. Ehkä toivoin saavani hallinnan näin. Mutta paperi ei vastannut, aivan kuten minä ulkona. Hiljaisuus muuttui paksuksi takiksi harteillani. Kannoin sitä kaikkialla, myös auringossa.
Joskus ajattelin, että kaikki kuulisivat hiljaisuuteni. Se kahisi kuin paperi tyynessä ilmassa. Kaipasin yhtä yksinkertaista hei-sanaa. Mutta päivä, joka muuttaisi kaiken, oli vielä edessä. Hyvin pian. Seuraavana maanantaina herätyskelloni soi kello 7. Tarvitsin uuden työn, joten nousin aikaisin. Netissä olin nähnyt paikan keittiöapulaisena. Ilmoitus oli lyhyt ja selkeä. Silti paniikki iski jo lukemisessa. Työhaastattelu tarkoitti puhumista, ja juuri sitä en osannut. Puin kuitenkin puhtaan paidan ja matkustin lähijunalla. Ravintolan oven edessä tuoksui tuore valkosipuli. Kokki poltti savuketta. Hän nyökkäsi ystävällisesti ja sanoi, "Hei, etsitkö työtä?" En saanut sanaakaan suusta. Sen sijaan näytin hiljaa puhelimeni ilmoitusta. Hän kurtisti kulmiaan. Sitten hän viittoi pomon paikalle. Pomo oli pitkä, parta valkoinen ja nauru kova. Hän esitti monta kysymystä. Nimi, kokemus, työajat. Nyökkäsin epävarmana, näytin peukkua, tein kömpelöitä eleitä. Ele on liike keholla, esimerkiksi käsillä tai päällä. Eleillä voi näyttää tai ilmaista asioita myös ilman puhetta. 2 minuutin jälkeen pomo pudisti päätään. "Anteeksi, näin tämä ei toimi", hän sanoi. Tunsin kuumuuden kasvoissani, käännyin ja melkein juoksin pois. Kadulla huomasin polvieni tutisevan. Ostin lohdutukseksi kahvin. Myyjä kysyi, minkä kokoisen haluan. Taaskaan en puhunut. Näytin 2 sormella keskikokoista kuppia. Hän hymyili väsyneesti, antoi kupin ja otti hiljaa rahat. Iltapäivällä tarvitsin bussilipun. Automaatti oli rikki. Minun piti siis mennä kuljettajan luo. Oven auetessa kuljettaja katsoi minua. "Lippu, kiitos", hän kysyi. Seisoin kuin jäätyneenä. Takana muut matkustajat tunkivat sisään. Kuljettaja huokaisi, painoi lopulta lyhyen matkan nappia ja ojensi kätensä. Laitoin liikaa kolikoita. Hän kohautti olkapäitään ja antoi lipun. Bussissa tuijotin ikkunasta ja tunsin oloni pieneksi kuin pöly. Maailma kuitenkin jatkoi pyörimistä kuin mitään ei olisi tapahtunut. Illalla ovikello soi asunnossani. Oven takana seisoi paketin kuljettaja. Hän piteli isoa pakettia, luultavasti naapurille. "Voitteko allekirjoittaa?" hän kysyi. Otin kynän, mutta käteni tärisivät. Raapustin viivan, jota tuskin saattoi lukea. Hän kiitti ja lähti. Vasta jälkeenpäin huomasin, että tämäkin tehtävä tapahtui ilman sanaakaan. Mietin, jäisinkö ehkä ikuisesti mykäksi. Minulla oli ystäviä Italiassa, jotka lähettivät ääniviestejä päivittäin. Kuuntelin ne, mutta vastasin vain kuvilla tai lyhyillä emojeilla. He ihmettelivät. Yksi kirjoitti, "Elätkö vielä?" Halusin näpytellä kaikki ok, mutta sormi pysähtyi näppäimistön ylle. Häpesin liikaa. Toisella viikolla sain postia vuokranantajaltani. Asunnon ilmoittautumislomake puuttui yhä. Sitä varten piti mennä maistraattiin. Ajatus sai sydämeni tykyttämään. Lomakkeet merkitsivät kysymyksiä, luukkuja, numeroita, ihmisiä, sanoja. Laitoin kirjeen pöydälle ja peitin sen lehdellä. Ehkä se katoaisi itsestään. Tietenkään niin ei käynyt. Päivät kylmenivät, jääkaappini tyhjeni ja silti en puhunut ainuttakaan suomen sanaa. Sisäinen paineeni nousi kuin ilma suljetussa ilmapallossa. Jokainen tunti teki siitä suuremman ja kipeämmän. Tiesin, että se räjähtäisi joskus. Mutta milloin? En ollut vielä löytänyt ulospääsyä. Heräsin eräänä keskiviikkona raskaalla päällä. Edeltävä yö oli mennyt huonosti. Näin toistuvasti unia mykistä tilanteistani. Päätin kohdata ongelman suoraan. Ajattelin, että selkeä suunnitelma voisi auttaa. Keittiöpöydän ääressä kirjoitin tavoitteita. Ensimmäinen tavoite. Puhu 1 lause joka päivä. Toinen tavoite.
Älä pakene, kun ihmiset odottavat. 3. tavoite, hymyile, tapahtui mitä tahansa. Tavoitteet näyttivät helpoilta, mutta tuntuivat valtavilta. Kävin suihkussa, puin puhtaan takin ja lähdin ulos. Katu oli märkä sateesta. Lätäköt heijastivat harmaata taivasta. Valoissa seisoi vanhempi rouva koiran kanssa. Halusin sanoa hyvää huomenta. Rintani puristui kasaan. Ääntäkään ei tullut. Rouva hymyili silti ja jatkoi matkaa. Huokaisin syvään ja ähkäisin hiljaa. Se ei laskenut suomen lauseeksi. Päätin siis mennä kahvilaan. Siellä minun pitäisi tilata, ajattelin. Pieni testi, ei muuta. Avasin oven. Kello kilisi. Huone tuoksui kanelilta ja tuoreelta kahvilta. Tiskin takana seisoi nuori barista. Hän hymyili ja kysyi. Mitä saisi olla? Sydämeni jyskytti kuin rumpu. Avasin suuni, mutta taas hiljaisuus. Sekunnit venyivät purkkakumin lailla. Lopulta nostin 2 sormea, osoitin croissanttia ja sitten konetta. Barista nyökkäsi kärsivällisesti. Hän näppäili summan kassaan. Maksoin kosketuksetta ja istuin ikkunaan. Suunnitelmani oli taas epäonnistunut. Puraisin lämmintä croissanttia. Maku oli hyvä, mutta mieli pysyi alhaalla. Kun pureskelin, sisään tuli pieni tyttö. Hän veti äitiään kädestä. Tyttö nauroi kovaa, osoitti keksejä ja huusi keksi. Keksit ovat makea leivonnaista. Suomessa sanotaan usein pikkuleipä pienille kekseille, etenkin jouluna. Ääni oli vahva ja vapaa. Tunsin piston sydämessäni. Miksi lapsi pystyi puhumaan enkä minä? Tunsin oloni yhtäkkiä hyvin väsyneeksi. Join viimeisen kahvihuikkani. Sitten lähdin kahvilasta ja kävelin metroon. Tunnelissa katusoittaja soitti viulua. Sävel oli yhtä aikaa surullinen ja kaunis. Pysähdyin ja kuuntelin hetken. Hänen viulukotelossaan oli muutama kolikko. Hän nyökkäsi minulle soittaessaan. Impulssina laitoin 2 euroa koteloon. Hän soitti kovempaa, ehkä kiitokseksi. Muotoilin huulillani mykkiä sanoja. Kiitos, halusin sanoa. Ääntä ei tullut, mutta hänen hymynsä jäi. Jatkoin matkaa surullisena ja päättäväisenä. Olin taas epäonnistunut, mutta päivä ei ollut ohi. Saavuin laiturille ja odotin junaa. Vieressäni seisoi opiskelija värikkään skeittilaudan kanssa. Hän hyräili laulua ja naputti puhelintaan. Yhtäkkiä lauta tipahti hänen kädestään. Se rullasi kohti raidetta. Opiskelija kirosi hiljaa suomeksi. Refleksinä syöksyin eteen ja pysäytin laudan. Tartuin siihen ja ojensin takaisin. Hän virnisti kiitollisena ja sanoi, olet sankari, mies. Halusin vastata, ei se mitään. Mutta jälleen tuli vain ilmaa. Opiskelija huomasi hiljaisuuteni ja taputti minua olalle. Sitten hän nousi junaan ja katosi. Jäin paikalle ja tunsin silti pientä ylpeyttä. Olin auttanut täysin ilman sanoja. Ehkä ajattelin, teot merkitsevät yhtä paljon kuin lauseet. Toivottavasti. Lokakuu toi kylmän tuulen ja lyhyemmät päivät. Jokaisen pilven myötä rintani tuntui raskaammalta. Välttelin nyt melkein kaikkia julkisia tilanteita, mutta tietenkin piti silti elää, syödä, hengittää, maksaa. Kalenterini näytti 21 päivää Suomessa. Edelleen en ollut sanonut ainuttakaan sanaa. Tänä aamuna tarvitsin maitoa ja vihanneksia. Menin siis taas Kulman kauppaan. Sisällä oli täyttä, koska oli tarjouspäivä. Kaiuttimet soittivat mainoksia, lapset huusivat hyllyjen välissä. Melu iski kuin sade paljaalle iholle. Nappasin nopeasti kaiken listaltani. Hedelmillä omenalaatikko kaatui ja rullasi kovaa. Säpsähdin kuin joku olisi ampunut. Kassajono oli pitkä kuin joki. Asetuin jonon perään ja tuijotin lattiaa. Edessäni mies puhui kovaa jalkapallosta. Hänen sanansa tuntuivat vieraalta musiikilta. Sydämeni jyskytti, mutta pysyin hiljaa kuten aina. Vihdoin oli minun vuoroni. Kassalla oli sama nainen kuin ensimmäisellä kerralla.
Hän katsoi minua ja hymyili vähän. Plussakortti? Hän kysyi taas. Nyökkäsin vain, vaikka minulla ei ollut korttia. Hän näppäili jotain ja sanoi hinnan. Pidin pankkikorttiani laitetta vasten. Piip, valmis, kaikki ilman sanoja. Ulkona tungin pussin kiireesti reppuun. Yhtäkkiä joku koputti olkapäätäni. Käännyin, säikähdys tuntui varpaisiin asti. Edessäni oli nuoret, iloiset kasvot. Naisella oli kiharat hiukset ja säihkyvät silmät. Hän piti pientä lompakkoa kädessään. Anteeksi, tämä kuuluu sinulle, hän sanoi. Se oli jättämäni vaihtoraha. Silmäni levisivät. Säikähdys tuntui jokaisessa solussa. Ajattelematta huusin kovaa. Apua. Sana kaikui sisään käynnissä kuin ukkosjyrinä. Nainen hätkähti ja nauroi sitten yllättyneenä. Ei hätää, en tee sinulle mitään, hän sanoi lempeästi. Tunsin kasvoilla kuumuuden, mutta myös helpotuksen. Viimein oli sanonut suomen sanan. Ei täydellisesti, mutta selkeästi ja kovaa. Nainen ojensi kolikot ja esittäytyi. Olen Leena, hän sanoi. Kaikki hyvin. Hengitin syvään. Ääneni tärisi, mutta se oli olemassa. Kiitos, sain vaivalloisesti ulos. Lauseeni oli lyhyt, mutta kuin ilotulitus päässä. Leena hymyili leveästi ja nyökkäsi. Tosi hyvin, hän sanoi. Kyllähän sinä osaat. Hänen sanansa tuntuivat lämpimältä auringolta. Kivinen paino rinnassani murtui. Naurahdin, karheasti ja oudosti. Leena nauroi kanssani, ei minulle. Hetki kesti vain sekunteja, mutta muutti kaiken. Yhtäkkiä halusin sanoa enemmän, paljon enemmän. Huomasin sanojen tanssivan päässäni. Pelon muuri sai halkeamia. Leena osoitti pientä kahvilaa sisäänkäynnin vieressä. Onko sinulla aikaa kahville? Hän kysyi ystävällisesti. Nyökkäsin ja uskalsin kuiskata hiljaisen kyllä. Kyllä tuli ulos pehmeästi, mutta selvästi. Paineen täyttämä ilmapalloni päästi ilmaa hitaasti. Menimme kahvilaan yhdessä, askel askeleelta. Jokainen askel tuntui edellistä kevyemmältä. Tiesin, että käännekohta oli saavutettu. Käännekohta on hetki, jolloin kaikki muuttuu. Sen jälkeen asiat etenevät toisin kuin ennen. Taivas näytti kirkkaammalta kuin aamulla. Tunsin ensimmäistä kertaa toivoa. Istuimme pyöreän pöydän ääreen ikkunan viereen. Sade naputti ikkunaa kuin hiljainen aplodi. Leena riisui takkinsa ja hymyili avoimesti. Hän kysyi nimeni, vaikka oli jo kuullut sen. Sanoin hitaasti Marko ja tunsin pelon hiljenevän. Ärräni vielä pyöri italialaisittain, mutta se oli silti puhetta. Leena nyökkäsi innostuneena ja tilasi 2 cappuccinoa tarjoilijalta. Hän puhui hitaasti ja painotti joka tavua selvästi. Kuuntelin tarkasti ja toistin hiljaa muutaman sanan. Kiitos, ole hyvä, maito, sokeri. Leena nauroi lempeästi ja korjasi ääntämystäni olematta ankara. Harjoittelin lyhyitä äänteitä kuin laulaja ennen esiintymistä. Muutaman minuutin jälkeen tunsin lämpöä rinnassani. Sanat tulivat nyt nopeammin, mutta kompuroivat yhä usein. Sanoin opiskelen suomea ja odotin hänen arviotaan. Arvio on mielipide ihmisestä tai tilanteesta. Usein pelkäämme toisten arviota, siis sitä mitä he ajattelevat. Todella hyvä, kehui Leena. Virheet sallitaan kunhan puhut. Nauroin helpottuneena ja tunsin aitoa iloa. Cappuccinomme tulivat, höyryävät ja makeat. Leena nosti kuppia, kilisti ja sanoi rohkeudelle. Toistin hiljaa rohkeudelle ja kilistimme. Vaahto tarttui ylähuuleeni, nauroimme molemmat kovaa. Sitten kerroin kömpelösti Italiasta, perheestäni ja lempiruoastani. Etsin sanoja, piirsin kuvia käsillä ja ilmeillä. Leena esitti helppoja kysymyksiä ja auttoi löytämään puuttuvat sanat. Hän kirjoitti jotakin lautasliinalle, piirsi pieniä nuolia ja sydämiä. Pian lautasliinalla oli enemmän sanoja kuin kahvitahroja.
Ymmärsin, että oppiminen voi olla myös leikkiä. Pelko oli yhä siellä, mutta hengitti nyt hitaammin. Tunnin kuluttua tuntui, kuin olisin puhunut maratonin. Silti en ollut väsynyt, olin elossa. Leena katsoi kelloa ja ehdotti kävelyä. Aurinko pilkahti pilvien välistä, kun astuimme ulos. Ulkona ilma tuoksui märälle lehdelle ja tuoreelle leivälle. Kokeilin uusia lauseita, osoitin taloja, puita, autoja. Mikä tuo on, kysyin yhä uudelleen. Leena vastasi kärsivällisesti, tavasi ja antoi minun toistaa. Joskus tein vitsejä ilman kielioppia, mutta hän nauroi silti. Ohikulkijat ehkä ihmettelivät iloista sanapeliämme. Minua se ei haitannut, puhuin vihdoin. Saavuimme pienelle aukiolle, jolla oli suihkulähde. Vesi pärskyi rytmikkään kaarin, melkein kuin kuiskaus. Leena istui kivipenkille ja taputti viereensä. Istuin ja hengitin syvään kylmää ilmaa. Kerro ensimmäisestä suomen lauseestasi, hän sanoi. Virnistin ja toistin kovaa kuuluisan apua. Repeilimme molemmat sydämelliseen nauruun. Ihmiset kääntyivät, hymyilivät ja jatkoivat matkaa. Jokainen reaktio tuntui nyt mukavalta, ei uhkaavalta. Maailma ei ollut juuri muuttunut, mutta näkemykseni oli. Kiitin Leenaa kärsivällisyydestä ja etsin sopivia sanoja. Hän kohotti kulmakarvaa ja sanoi, illalliskutsu riittää. Sanoin spontaanisti kyllä, ajattelematta kielioppia. Vaihdoimme numerot, kirjaimet tanssivat ilosta näytöllä. Sitten tiemme erosivat, mutta pääni hyrisi yhä. Kotimatkalla puhuin ääneen itselleni. Jokainen puu, jokainen liikennevalo sai pienen kuvauksen. Kotona seisoin peilin edessä ja toistin uusia lauseita. En tuntenut itseäni enää mykäksi, vain hiomattomaksi, melkein vapaaksi. Seuraavana aamuna heräsin aikaisin ja tunsin yllättävää rauhaa. Muistin Leenan hymyn ja kovan apua huutoni. Tämä sana oli avannut raskaan portin. Halusin nyt kulkea läpi, en perääntyä. Päätin kohdata vanhat tilanteet uudelleen, mutta uutena Markona. Ensimmäinen pysäkki oli Kulman leipomo. Myyjätär tunnisti minut ja hymyili varovasti. Hengitin syvään ja sanoin selkeästi, hyvää huomenta, 1 maalaisleipä kiitos. Ääneni tärisi, mutta se kuulosti elävältä. Myyjä nyökkäsi, leikkasi leivän ja kertoi hinnan. Maksoin, kiitin ja toivotin hyvää päivää. Hän vastasi lämpimästi. Sydämeni tanssi. Ulkona tuore leipä tuoksui voitolta. Seuraava tehtävä oli bussikuski, joka kerran koki hiljaisuuteni. Nousin kyytiin, hymyilin leveästi ja sanoin, 1 päivälippu, kiitos. Kuljettaja katsoi yllättyneenä, sitten hymyili takaisin. Hän kysyi, olenko asunut täällä jo kauan. Kerroin lyhyesti Italiasta, kuukauden pelosta ja käännekohdastani. Hän nyökkäsi ymmärtäväisesti, toivotti onnea ja tulostin lipun. Istuuduin ja tunsin kuuluvani kaupunkiin. Kun keksityttö nousi bussiin, vilkutin ystävällisesti. Hän virnisti ja huusi iloisesti, hei takaisin. Tilanne näytti pieneltä, mutta minulle se oli valtava. Illalla tapasin Leenan uudestaan, nyt pienessä ravintolassa. Olin keittänyt spagettia ja halusin selittää reseptin suomeksi. Sanat kompuroivat, lauseet solmuuntuivat, mutta nauroimme paljon. Leena auttoi, korjasi lempeästi ja kehui rohkeita yrityksiä. En enää tuntenut painetta, vain leikkisää uteliaisuutta. Ruoan jälkeen kuljeskelimme valaistuilla kaduilla. Katusoittaja lauloi. Nyt ei surullista, vaan reipasta laulua. Leena suuntasi muusikon luo ja veti minut mukaan. Hän heitti kolikoita hattuun ja pyysi minua laulamaan. Tunsin kertosäkeen puoliksi, mutta lauloin silti kovaa. Ohikulkijat pysähtyivät, taputtivat. Kukaan ei nauranut minulle. Kiven sijaan tunsin nyt höyhenkevyttä puuta rinnassani.
Lopetimme laulun, kumarsimme ja jatkoimme matkaa. Muistin baarin, josta olin joskus painut hiljaa. Tällä kertaa astuin sisään. Näin saman tiskin. Tilasin itse varmasti oluen. Vieressäni seisoi punatukkainen nainen uteliain silmin. Sanoin hei, esittäydyin ja kysyin hänen lempparijuomaansa. Hän vastasi pulppuavasti, kilistimme ja aloitimme vilkkaan keskustelun. Tein virheitä, mutta korjasin ne nauraen itse. Virheet kuulostivat nyt askelmilta, eivät kuiluilta. Myöhemmin kotiin kävellessä hyräilin katusoittajan laulua. Yöilma oli viileä, mutta sisälläni paloi elämän ilo. Peilin edessä sanoin kovaa. Asun täällä, puhun täällä. Sanat eivät kaikuneet tyhjinä, ne täyttivät huoneen luottamuksella. Istuuduin työpöydän ääreen ja avasin päiväkirjani. Kirjoitin ensi kertaa ei italiaksi, vaan suomeksi. Kynä liisi, kuin sillä olisi siivet. Lopetin merkinnän yhdellä lauseella. Tänään oli hyvä päivä. Suljin sitten ikkunan ja kuuntelin yökaupunkia. Autot humisivat, sireeni ulvoi, jossain joku nauroi spontaanisti. Kaikki nämä äänet tuntuivat nyt ystäviltä, eivät uhkilta. Kuiskasin hyvää yötä suomeksi ja sammutin valon. Huomenna aloitan uuden elämäni.